meidän oppimisympäristö tulee olemaan tällainen entistä avoimempi, muuntuvampi ja joustavampi. Ja vaatii tietysti myös uusia välineitä. Ja Surface oli meille sellainen hyvä väline, koska siinä yhdistyy tämmöinen perinteinen tietokonepuoli, mutta myös tablet-puoli. Ja meillä on tabletin käytön perusteella aina pedagoginen ajattelu. Eli on lähdetty miettimään sitä, että mitä opetussuunnitelma sanoo oppimisesta, minkälaisia sisältöjä sieltä löytyy, minkälaisia tavoitteita. Aikaisemmin kun avattiin oppikirja, niin se näytti jokaisella ihan samalta se aukeama. Nyt se on aina jännittävä opettajana avata sitten se oppilaiden tuotos ja nähdä se heidän oma kädenjälkensä siellä ja oma persona. Sitten meillä on matiikassa tämmöinen kohta, jossa me monesti tähän parittain, vaikka sanallisia tehtäviä meillä on tässä ollut. No ainakin me ollaan nyt harjoiteltu koodausta, että se oli tosi kiva ja sitä voisi tulla enempi. Tämä ympäristö on loistava, koska sieltä löytyy kaikki työkalut tavallaan samasta paikasta. OneNotein avulla me voidaan kaikki tehtäväannot, sisältökuvaukset antaa oppilaille, arvioinnit, sellaiset suoraan sinne OneNoteen, jossa ne on vaikka kotona nähtävillä. Tällä Surfacen kynällä pystyy tehdä monenlaisia juttuja, eli pystytään antaa esimerkiksi oppilaille töihin palautetta, ja se nousee sieltä helpommin oppilaalle näkyviin, kun se ei olekaan tekstinä, vaan siellä onkin opettaja omin käsin laittama palaute. Hienoin homma on se, että se on aika silleen todentuntunut, että mitä niin kuin hellämmin painaa, sitä pienempi se jälkitulema, mutta mitä kovempaa sitä näyttöä painaa, sitä niin kuin paksumpi se on. Oli se alussa aika hankalaa? No, alussa se oli vähän hankalaa näitä jotain sovelluksia, mutta meillä on kotona samoja näitä Microsoft-juttuja, niin sitten se oli vähän tutumpi mulle. Mä jotenkin ajattelen, että kun uusi Torkinmäki valmistuu, niin mä haluaisin nähdä siellä, että oppilaat työskentelee erilaisissa ryhmissä, pystyvät hyödyntämään omaa luovuuttaan tabletin käytössä ja että heistä paistaa se oppimisen ilo.